No erittäin mielenkiintoinen kausi oli loppujen lopuksi. Että katsot, että Tappara ja Ässät oli siellä perän päässä, kun kausi alkoi ensimmäiset 2-3 viikkoa mentiin, niin Ässät alkoi pikkuhiljaa nousee. Ja sitten kun oltiin tammikuussa, niin Ässät ja Tappara alkoi nousee. Se oli niin kuin mahtavaa ja loppujen lopuksi sitten finaali, molemmat joukkueet vielä ja sitten kun Ässät voitti mestaruuden, niin erittäin hieno asia SM-liigalle. Paljon tuli SM-liigasta pelaajia mukaan, miten kuvailisit koko tätä jengiä? Erittäin hieno asia, että nyt pitää nostaa Jalosen Jukalle erittäin paljon hattuja, että uskalsi tehdä näin, mutta ei ollut vaihtoehtoja. Siellä oli paljon kieltäytymisiä NHL:stä eri syistä ja ja Jukka päätti sitten, että nyt on tehtävä ratkaisu, että nyt otetaan 14 keltanokkaa mukaan. Ja mikä on hienoa, että kyllä se osoittaa, että SM-liigakin on kova. Että siellä on hyvää miksiä, on KHL:stä, joka niin otetaan ykköskentän Kontiola, Konna siihen. Niin playoffin pistepörssin ykkönen ja erittäin isoihin saappahin astuu. Ja uskon Konnaa ja toivon, että pystyy näyttämään sen, että hän on suuri pelaaja. Ja sanotaan nyt sitten, kun katsotaan meidän Savinainen ja näitä nuorempia, jotka on keltanokkia, niin varmasti tulee olemaan erittäin yllätyksille pelaajia. Toivottavasti tulee auttaa suomalaisia ja Suomen jääkiekkoa ja menestyä MM-kilpailussa. Ja meillä on kaikki saumat tähän mitalipeleihin ja siitä on pakko lähteä ja siitä ei lähdetä alaspäin, vaan hyvät mahdollisuudet tällä joukkueella on. Kerro joku erittäin hauska tai hieno oma kiekkomuistosi. Tietenkin vain vaikea heittää tähän väliin. No, mutta mä muistan sen aina, kun me tultiin Jyrki Lumpeen kanssa Vancouverissa tiputtiin, niin tultiin Viinin kisoihin ja pelattiin Kanadaa vastaan, hävittiin 4-2, niin tiputtiin mitalipeliästä pois, niin seuraava päivän lentokoneella takaisin Kanadaan, että se oli 36 tunnin lentomatka edes takaisin.